JVP, moi! Terve! Valikkoralli, joo. Joo, mä tossa valikkorallia kyllä harrastelin. Mä laittoin itselle talteen erilaisia tommosia paikkoja, mistä haluaa käydä tarkistamaan, että löytyisikö vielä yhtä Star Cappia. Listasin tuohon itselle alueita. Otin tuolta Wikistä. Niin niitä ensimmäisenä todellakin nyt sitten kahtella, että löytäisikö tarpeeksi käppejä. Niitä vielä muutama puuttuu. Montakos mulla niitä puuttuu? Miss? 10 kappaletta. Helje kohta. Kohta ja kohta. Ei hirmuisesti. Mutta siinä nyt menneekin vielä hetki, niin todennäköisesti heti kehtaa alkaa tökkimään. Heti eikä hetken päästä. Oh my lord. Oh my lord. Se ei kyllä kovinkaan monesti anna armoa sitten selvästi. Se on harmillinen. Niin. F5, save us, please. Save us. Joo, pidetään vaan tämä päällä. Onhan tää nyt ihan siistin näköinen uniikki tämmönen. Tämän kanssa mennä. Why not? Sinä saat pitää Robocop-kuteita. Helekkari, tää on kyllä hidas. Tää on kyllä niin hias tällä kulkemaan, mutta no, ei se bit. Ah, tänne te ootte jättäneet. Herranen aika. 111. Mutta kun ei ole quick save. Aivan. F5 save. Niinpä niin. No joo. Otetaan ne mukaan. Eipä tuonne haittaakaan. Sprinttimodia. Ei oo tosiaan. Ei. En oo laittanut takaisin. Tuntuu, että se vähän se ikävästi tuntuu alkavan toimimaan ja tökkimään ynnä muuta, niin mä ajattelin, että no ei sitä tarvitse pitää, eipä se nyt ole niin välttämätön. Menee ilmankin. Kyllähän se, että halus kyllä pitää kokkeli uudestaan aina asentaa ja saada toimia ja miettiä, että minkä vuoksi se oireili justiinsa, mutta eti. Streamit tulilla YouTubessa katsellut videot, tervetuloa messiin. Akkiri, moro moro. Joo, täällä lähettää tykittelemään taas vähäksi aikaa New Vegas, kyllä näin on. Tarkoituksena on etsiä loput 10 kappaletta Sunset Sansbrilla, niitä Star Cappeja. Merkkasin itselle tuohon toiselle ruudulle talteen niin erilaisia tommosia alueita, mitkä käy läpi, ja eiköhän nuista nyt 10 kappaletta luulisi löytyvän käppejä irtonaisena, saadaan Star Cap questline päätökseen. Ja sitten tosiaan kahtua karttaa, että mitäs kaikkia vaultteja mä olen käynyt läpi, mitä mä en oo käynyt läpi. Kolmosessa mä en oo käynyt, se on vissiä varmaan. Siellä mä en kyllä oo käynyt. Mutta muutama kuitenkin on, mitä on jo käynyt. Eli Steelbunkerissa me justiinsa käytiin Allied Technologies Office. Okei. Okay. Se Antmount muistaakseni mä oon löytänytkin, hetkinen. Tossa on tuo tie. Se on niinku Repcon. Onko se tuon lähettyvillä? Joo, se on Repconista. Täällä. Täällä ollaan käyty. Voi ei. Findonvallon. Ah, se oli se. Ei todellakaan meinaa muista. Saakeli, kun melkein lorahti. Lorahti mitä? Limukat pitkin näköä. No oi saakeli. Halo. Persreikä tilattu ja toimitettu. No. God damn it, kun ne spawnasi tänne meikäläistä moikkaamaan. Täällä ollaan käyty, mutta onko... Onko mä täältä käynyt hakemassa sen capsin, iso asia erikseen. Lemppari Fallout. Ai.
Nyt menee vaikeaksi. Se on joko tämä New Vegas tai sitten... Tai sitten kolmonen. Sitä on oikeastaan... New Vegas oli ensimmäinen, jonka kautta sarjaan itse tutustui. Sitten otti ja pelasi kolmosen. Tykkäsin siitä hyvin paljon. Sitten myöskin Good Old Gamesin kautta tutustuin noihin muutamiin vanhempiinkin. Lähti äkässä. Muutamiin niihin vanhempiinkin. Onhan ne karismaattisia, siistejä. Karismaattisia ja siistejä vanhalla pelimoottoriteemalla ja tyylillä tehtynä. No problem. Ei yhtään, kyllä ne niinku viihdyttää. Niiden parissa jaksaa välillä istuskella, kunhan vaan on se aika keskittyä. Koska ne on sen verran kuitenkin vanhempia pelejä, että se vaatii sen keskittymisen todella paljon. Broken Terminal. Kyllä mä ehkä enämpi tästä New Vegasista kuitenkin tykkään. Joo. Ehkä sitten tulee New Vegas, sitten kolmonen, sitten... Sen verran paljon kuitenkin tykkää tästä peliteemasta, ei niinkään siitä vanhemmasta. Ei kerta niiden parissa ollut mahdollisuutta sillä kasvaa eikä tutustua, niin siksi niihin ei ole niin vahvaa fiilistä ja tunnesidettä todellakaan syntynyt. Niin kyllä sen jälkeen tulee toi nelonen. Siinä on aika lailla se kärkikolmikko. Mä olen täällä käynyt, joten... Tämä on todennäköisesti turha reissu, että täältä ei löydy käpsiä. Sitä yhtä tähteä. Tähdet. Sehän se onkin. Niin joo, piti kysymäni, että mikä sprinttimodi teikällä oli itsellä käytössä. On tämä. Nyt pitää tarkistaa, näyttääkö tutulle. Joo. Tosin. Mä muistelen, että se oli silloin, kun oli sitä Crash Desktopia hyvin paljon. Eli silloin ei pelattu tätä GOG-versiota, vaan silloinhan mulla oli se Steamin versio. Joten sekin saattaa olla niin kuin se pääpointti ja syy ja juonen rikollinen, jonka vuoksi se ei halunnut toimia, kun se Steamin versio modattuna, se ei halunnut olla ja yhteistyössä niin kuin ei pätkääkään. Siksihän mä tämän GOG-version laittoinkin ja tämä on kyllä toiminut kuin unelma. Joo, ei täällä ei kyllä näytä olevan. Vaihdamme seuraavaan paikkaan. Kaikkein hauskintahan on, että nämähän päästään nautiskelleen nämä, mitä mä tulevaisuudessa leikkaan pois, missä ei ole mitään semmoista uutta hirveästi näytettävää. Vai leikkaisinko, jaksaisinko mä olla ahkera? Ahkera pikku murhaa ennen niin kuin täälläkin oli niitä. Ja editoja. Vai pitäisikö näyttää semmoinen 5 tuntia materiaalia, missä mä vaan koitan ehtiä Starcappeja, eikä niitä löy. En mä tai... Halo? Glowy boy. Nyt, okei, just oli ottamassa vatsin, että on se nyt perkele. Hei, missä Edie on? Mä otin sen kyllä mukaan, missä olet? Tää? Onko se mukaan? Onko se jäänyt sinne... Motherfucking... Mikä se nyt? Kasinolle. Tai sinne... Sinne... Laki 3 kassi. Ei ku... Miten se unehtui? Edie on siellä Brotherhood of Steelissä. Se on siellä upgradeattavana. God damn, että on hyvä muista. Ei vittu. Minä tarkoituksella vielä viime striimin lopussa itselle muistutin, että mä jätän sen tänne. Ei tarvi ihmetellä, missä se on. Siellä on ainakin muurahaisia, mutta en tiedä, voisiko siellä olla kreittejä. Minkä vastaan tutkinto täällä me ollaan? Ehti jotakin juttuja, jotka on piilossa, koska hermostun nopeasti. Kieltämättä se aina välillä
siihen kyllä menee sitten ihan suosiolla. Pysyy paljon paremmin mielenkiinto. Tietty on välillä myöskin tulleen niitä jotain semmosia pelejä, missä huomaa, että ei todellakaan niinku huomaa semmoista... Eldorado Dry Lake, no noin hieno. Huomaa semmoista, että alkaisi kovinkaan nopeasti tympääntymään, niin jaksaa huomattavasti paremmin tutkia. What the fuck? Man on fire? Minne se meni? Hän katosi. Niin, ei jaksaa sitten paljon pidempään ottaa ja tykitellä jotakin tiettyjä pelejä. Ja huomaa, että viimeisen 150 tunninkaan jälkeen ei ole kyllästynyt ja vaikka ei ole kaikkia löytänyt, mutta haluaa ehtiä uudestaan ja uudestaan pelata monesti. Kuule, herne, aikatana on sitkeä. Emme tuosta. Uskomaton usko ja käsittämätön käsi. Mutta esimerkiksi tommonen ihtellä on toi Final Fantasy 7 remake ollut, että sen on en tiedä kuinka monesti pelannut läpi sekä normaalilla että hardilla ja edelleen siellä on asioita, mitä ei ole kaikkia 100-prosenttisesti löytänyt. Se edelleen siellä houkuttaa, että haluaa todellakin kaiken mahdollisen löytää. Mutta joo, välillä ihan hyvä vaihtaa peliä. Niin kuin sanoikin, että tuntitolokulla sitä on kyllä tykitellyt. Voi että se on mahtava. Nyt se jostain syystä lopetti chatin vierittämis. Please, otappa nyt sen chatti sieltä esille takaisin. Välillä kun mä käyn tällainen, niin se liikuttaa chattia tuossa samalla. Hän menee ikkunasta. Niinkä? Saatanan tolle. Vanha kunnon ikkunasta. Mähä? Okei. Okay. 150 tuntia olet pelannut tätä. Ei, kun 7 remakea. Sitä on muutamankin kerran tykitellyt läpi siinä välissä. Ensimmäisen kierroksen jälkeen vielä useammasti itse. Wow. Noin. Vai että assasin? Nothing. Vieläkö teitä puskee tänne missä? Dynamite. Joo, tässä nyt ei ollut yhtäkkiä mitään näköjään, niin ei sitten. Mä en tiedä, haluan mä vielä tuon tutkia, koska siellä saattaa olla jotain pientä laitettu. Montako tuntia sulla tätä on noin suunnille? Olisiko 25 ehkä plus enämpi? En ole ihan varma kyllä, mitä tuohon heittäisi suurin piirtein arviot. 25 ehkä lähempänä 30. Ei osaa kyllä tarkkaan heittää. Niin, hetkinen. Joo. Se on... Onko se tuossa? Tuo mäen nyppylän takana, kun se on. Sehän selviää kohta. Koko pelissä yhteensä. Ei, siitäkään ei ole kyllä mitään haju. Persona 5 Royal on sama, että löytää uusia juttuja, vaikka olisi pelannut jo monta kertaa läpi, kun ne on hyvin piilotettu. Totta, Personat on myöskin erittäin hyviä esimerkkejä siitä, että on koukuttava ja viihdyttävä peli tuntitolokulla. Uudestaan ja uudestaan jaksaa uppoutua. Välillä ehkä mennä sillä ei niin huomiota kiinnittäen erilaisiin asioihin, niin kuin älyttömiin keskustelupätkiin, jos kerta on. Ne on jo tuttuja. No niin, täällä on Murikkala. Mutta ne on kyllä myös erittäin loistavasti tehty. Siitä ei pääse kyllä mihinkään F5:n kunniaksi, kun päästään Murikkalla. Right? Ja jossain täällä pitäisi olla mahdollista saada ainakin yksi valmis Starcappi. Melko varmasti tuolla sisällä. Ja jos hyvä tuuri on, niin myöskin vending machine.
Sunset Sasperin. Mm, 330 tuntia ja musta tuntuu, että tuostakin puuttuu tunteja, kun mä oon kuullut, että Steam ei tallenna sun pelitunteja, jos et ole online-tilassa. Se on ihan totta. Se ei sitä todellakaan ota ja tee. Ja välillä sitten saattaa alkaa herjaamaan sen takia, että cloud-synkronointi tai mikä lienee on pielessä. Täällä. Siellä. Saanko ottaa? Kiitos. Ei muuta. Se oli heti siinä. Okei, mutta näitä ei saa ottaa. Okei. Ei vending masinaa, mutta olisiko sulla myydä mulle putelia? Moro Ike. A customer. Not many people come into Boulder City these days. Oh. What do you got? What can I get you? Give me Sunset Sasperin. Pretty please. Oh hell yes, oh hell yes. Tätä varten massia on säästetty, ettei tarvi murehtia, että riittääkö vai ei. Oh hell yes. Pleasure doing business. Come back real... Yes, käytännössähän mä nyt jo saisin ne 10, jos mä haluaisin tässä spämmiä quicksavillä. Eikä tarvitsis murehtia, että löytyykö vielä paikkoja. Fuck it, let's go. Mikäs tässä? Spämmitä. Vähän sen ihan vaan vähän. Ei edes monesti. Missä? Koska mulla puuttuu 9 kappaletta. Where's the fun in that? Esimerkiksi siinä, että ajankäytöllisesti fiksumpa. No, sanotaan, että 5 viimeistä ehittää. Come on, game. 5 viimeistä ehittää. Minä lupaan. 4. Joo, 4. Sieltä tuli yksi, mutta nyt meni pikkasen liikaa. Fuck it. Hell yeah. Hacky across the middle. Vittu tuo kahto, että kyllä sä tykkäät tuosta Sunset Sasperilla. Meni kyllä kaikkia muutakin. God damn it. Nyt viimeinen. Nyt viimeinen. Let's go. Oh, super steampack meni, mutta ei haittaa. Ei haittaa. Yes. Lakkaa ryöstämästä. Saat vielä ripulin kukittaa Sunset Sasperilla tuohon tahtiin. Oi, boon please. Boon please. Pääsekö täältä ulos? Kyllä. Joo, jos löytyy, niin... Mä uskon, että löytyy. Siellä! No niin, nyt näyttää hyvältä. Hoho, Tool Company. Helvetin hyviä työkaluja, Oy. En tiedä, kunhan jotakin keksii äkkiä lennosta. Näin se on, että... Okei, täällä on jossakin ainakin yksi. Yksi Star Cappi on jossain. Tähdet. Suspicious terminal. Tähdet. Hulahulaha vai tommonen. Mitä ne nyt on? Moi. Leluja. Sinä olet lelu. Otin riskin. Persona 3 FES-palveluversio löytyy 120€. Se on kyllä hintava todellakin. 200€. Joo, mä oon välillä itsekin sitä katsellut. Se on näkynyt erilaisilla. Niin, muun muassa tuolla Huutonetissä taisi olla, mutta ei ehkä muualla, mitä on nyt seurailu. Se on kyllä juurikin tuon hintainen. Herra jestas! Kyllä erittäin kova hintainen paketti. Ja nyt kun puhutaan Persona-peleistä vielä, niin hyvä kun muistu mieleen. Mä rupesin miettimään, että miten mä saisin itselle Persona 3. Ei, korjaa 4. Persona 4. Miten mä saisin sen itselle pleikkari 3:lle? Ja mä rupesin tutkiin, kun kuulin, että se on mahdollista. Joo,
se on vähän sen samantapaista kikkailua, mitä esimerkiksi toi tota, niin, alkuperäinen MGS, joka tulee ton Legacy-kollektionin mukaan. Eli toisin sanoen täytyy tota, niin, olla PlayStation-tili, mutta se pitää olla määritetty, että se on ulkomaille. Okei. Hyvin monimutkaiseksi menee, että, mutta käytännössä ihan suht simppeli sä et toimimma. Ja sitten rupesin miettimään, että no mikä siinä mulla löytyy jo käytännössä tili, että mä oon saanut ladattua Pleikkari kolmoselle tuon tota, niin, niin, MGSn digitaalisena, niin lataisin myöskin sitten sinne sitten tuon tota, niin, Persona 4 digitaalisena Pleikkari kolmoselle. Ja käytän sitä ainoastaan offline-tilassa sitä kyseistä tota, niin, käyttäjää, sitä käyttäjätunnusta. Ja tiedättekö mitä? Seuraavana päivänä, kun mä olin sen ostanut digitaalisena Pleikkari kolmoselle, niin ilmoitetaan, että Golden-versio tulee Steamiin. Why, thank you. Jumalauta, mikä ajoitus. My face when. Jumalauta, mikä ajoitus. No, ei se mitään. Ei se nyt sinällään mikään niin iso murheenkryyni ollut käytännössä 10 laittaa, oliko 20, niin, tota, niin, niin, että sai sen pleikalle. Mutta kyllä sen jälkeenpäin rupesi niin kuin pikkasen kyrppiinnyt tämän, kun se olisi ollut mahdollista laittaa suoraan sitten tota, niin Steam-versio, minkä ehkä joku päivä teinkin, mutta en ainakaan vielä. Haappa tuosta. No. Yritikö saada refundia? Ei, en mä yrittänyt. Ajattelin, että olkoppa siellä. Ei ole niin. Ois. Niin justiinsa. Jaha, kripleko mulla tuli. Niin mullahan taitaa olla se edelleen tälläkin hetkellä. Puhistetaanpa tilanne paremmaksi. Ei yli. Mikä se on? Rapco Toolkit. Ja sitten muutama missinen. Quick fix. No. Fiksataan tilanne. Asenat kuollut hyvä. No otetaanpa nuokin. Sitten aiheessamme huomattavasti iloisempia uutisia. CD-Oni rupesi mulle mainostamaan kertaalleen, että mitä kaikkia... mitä kaikkia uusia miina ja manuja meillä on tulos. Ei sentään. Hui. Vittu väki. Mitä uusia tota, niin, paketteja niillä on tulossa? Elokuvia ja televisiosarjoja. Ja sitten heillä on tulossa tota, niin, nyt 30. päivä julkaistaan DVD-boksi, jossa on kaikki mahdolliset tota, niin, Phileas Fogg ja maailman ympäri 80. päivässä jaksot. Kaikki samassa. Vähän päälle 20 plus postit, mitä se onkaan. No hitto. Ajoitus oli ihan loistava. Moi, Mr. Handy. You may serve me in hell. Ei. Semmonen tota, niin, paketti, josta on ollut välillä puhetta, että ei, että toi olisi kiva päästä uudestaan näkemään, kahtomaan niitä sarjaa pitkästä aikaa. Mä oon ballon mennä kertomaan, niin poispäin. Ja nyt, kun tommonen kerta paketti on tulossa, niin why the fuck not? Ehdottomasti sitten totesin, että laittaa kyllä tilauksen. Nyt tätä rupesi jännittää ja lakituttaa. No niin. Ja sitä tuossa nyt ootellessa eilettäin sieltä CD-Oni ilmoittikin, että hei, tilauksesi on lähetetty. No niin. Kohta päästään. Tyy. Mä pallon mennä kertomaan. Niin poispäin. Ai saakeli puun, otappa tuosta vähän se ennaltaehkäisevä. Tai ennalta tuohon jälkeenpäin, kun miettii. Sillä lailla.
Askin päivässä. Aivan. Ihan hyvä vertaus. Mutta joo, sitä mielenkiinnolla ootellessa. Sekä nyt te on myöskin tullut taas muisteltua menneitä ja lapsuudesta muutama quick fix. Tätä vielä yksi. Onhan noita. Katellut vuorostaan vanhempaa tota niin sarjaa lapsuudesta tota. Perkele. Alfred Jodokus Quack, sitä katellut nyt myöskin tossa parisen kertaa, niin onhan se kyllä taas hauska. On vähän semmoinen myöskin, että aikuisella iällä ihan eri tavalla ottaa ja kritisoi erilaisia asioita ja kiinnittää huomiota joihinkin muihin juttuihin, mitä ei ole edes lapsena hoksanut. Mutta siitäkin huolimatta erittäin hauska. Jaha, hacking. Korppien oikeus, kyllä. Kansainvälinen korppipuolue. Boiler! Ei. Boiler. Bandoleeri se olikin. Cordial! No, käytännössä... Monsters! Fuck! No, otetaan turvallisemman kautta. Heitäpä täältä nyt näihin dudeja. Dud! Ottaako se tuota seuraavaa? Ei ota, okei. The dirt. Jos se tästä jommankumman näistä poistaisi vielä dudina, niin ai että se olisi sitten niinku siinä. Hetkinen, oliko tässä joku? Oli. No, considerated. Uusi ääni oli äänekäs ja rupeaa ärsyttää. Joo. Alright. Tell me things. Huh? Execute override. Huh? Things. Ho. Helekkari. Laskin lujaasti. Mutta missä hitossa on StarCap? Poistettuun questin toi override. Jaa, se on semmosia totani, perintöjä jäänyt vielä tähän main gameen kuitenkin. Tässäkin oli suht paljon kuitenkin semmoista poistettua totani, materiaalia ja questejä. Mitä muistaa, niin yllättävänkin paljon. Se ei ole selvästikään täällä kerroksessa. Jos ei se ole tämä huone, kyllä mä tässäkin kyllä äsken kahteli. Pörkele. Jos ei se, ei se on tyhjä. Pitää sinne kahtoa, koska kuitenkin todin sinne laittoi jotakin. It just works. Jaa, missähän se voisi olla? Koska täällä en kyllä ole käynyt, se on ihan varma asia. Mitä? Boxing times! Mahtava. Boxing times. Niin, se on vähän sen nyt kyllä hukassa sitten se yksi käppi täällä. Control on tulossa switchille. Niin just. Siinäkin joku. Il Fantoma! Oi, mahtava! Niitä ei todellakaan montaa vielä ole. Hyviä lehtiä. Voi syödä niitä. Ei, kyllä mä tämän pöydän on kyllä nuohonnut miljoona kertaa läpi. Ei tässä ole. Perkele. Vähän se niin kuin jääkaapilla kävisi vaikka kuinka monesti tai yleensäkin jossakin ruokakaapilla ja siellä ei ole mitään, niin sitten rupeaa
kaunottaresta ja hirviöstä laulaa. There might be something there that wasn't there before. Mutta ei vieläkään. Ei tule, ei millä. Tiedättekö sen tunteen? Oliko kontrolli se, missä oli se suomalainen talonmies? Mikä ahti se oli? Täytyy sanoa, että en kyllä tiedä tähän väliin. En osaa tähän kyllä itse vastata. En ole tutkinut. Juu, justiinsa se. Tiedät tunteen. No niin. Samaistumispintaa. Mitä hittolaista nyt oikeastaan? No niin, the fuck. Kuka sen on piilottanut? Joo, no. Lähden pois. Se on tämä paikka tutkittu. I'm gone. Missä? Se on täällä suunnalla. Joo, okei. Okay. Eli tuolla. Siihen. Alright. Katsotaas miten käy. Nightkin, joo, jumaliste. Ne oli ehkä semmosia, mitä eniten säikähteli tässä pelissä. Siis ensimmäisiä kertoja, kun tätä pelasin, niin todellakin niitä vastaa aina saakeli, sai paskahalavauksen. Ei niinkään edes ne deathclavit, koska pystyi kuitenkin suht helposti niitä vastaan tappelemaan, kun huomasi, että ahaa, pystyn tämmöisellä ja tämmöisellä tyylillä vaikka sniputtamaan jostakin kauempaa. Tai kriplaamaan, että ne ei pääse juokseen kohti niin nopeasti. Ettei vahingossa quicksavit sen päälle. Okei. Okay. Niin. Nightkinissä on se ominaisuus, että kun ne niillä perhana stealth-poilla juoksee kohti. Ja sitten yhtäkkiä tyhjästä spawnaa ja sitten onkin jo lekaa naamassa, niin hyi saakeli. Niitä tuli säikähiltyä kyllä manna vuosina. Brooks Tumbleweed Ranch. Ranch. Okei, okay, jossain täällä on yksi. Yksi viidestä, jota metsästetään. Olisikohan jopa tuolla sisällä. Mennäänpä sneakisti. Fluenin takia se tykästyi FF-peleihin useita vuosia sitten. Aivan loistava kuulla, että on Final Fantasy-sarjan löytänyt tätä kautta. Tähän on saada tähdet. Sunset Saturn! Ongelman myöntäminen on ensimmäinen askel. Ei ole mitään saatanan ongelma. Bottle Cap 124. Eli. Voi ei, karma ei. Karma ei, sinne meni. Voi et. Nyyhkyti vitun nyyh. Ei haittaa. Ei haittaa. Olen robotti. En tunne häpeää. Lost karma, mutta se ei kerro, että onko se normaali vai ei. Niin nyt pitää tarkistaa. Kyllä se varmaan sen olisi tietysti loogisesti sanonut. 46. Eli... Se oli tuo, mutta se ei ilmoittanut mulle sitä niin kuin muuta kuin, että menetit karmaa, mutta se ei sanonut, että se oli Starcap. Okei. Okay. Loogista. Koska mä ton noukin, niin mä oletin, että se oli ihan normaali käppi. Kun se ei erikseen ilmoittanut. Starcap. No hyvä, nyt se löytyy ainakin. Nice. Kesken kun 7 remake tuli. 8.5 se oli se. Aivan, kyllä. Joo, siis mä niin itse muistan sen elävästi, että joskus aikoinaan, markka-aikana vielä, olin ahkerasti kuulle haravoinut lehtiä, että saa ostettua itselle markka-aikana Final Fantasy 8. Isoveljelläni oli justiinsa meistä keskimmäisellä JVP tietenkin Juhalla, niin oli justiinsa auto,
oma uusi ensimmäinen auto ja autokortti. Ja sitten tota, niin, tämmöinen hieno Muuminpapan muisteluhetki tähän väliin. Ei se niin just, ne on välillä kivoja, eikö? Niin, lähdettiin sitten käymään autolla ajelemassa, kun sanoin, että mä haluan sen itselle. Mä olen sitä niin pitkään kuolannut ja oottanut, että pääsee sitä pelaamaan, koska hyvinkin varhaisessa iässä alkoi tykästyä Final Fantasy-peleihin. Vuorostaan toisen isoveljeni kaverin kautta, joka siihen tutustutti pleikkari ykkösellä 7 myötä. Ja sitten tota niin, ajettiin parisenkymmentä kilometriä seuraavaan pikkupaikkakuntaan, missä oli silloin joku, en muista enää, että mikä se nyt se liike oli nimeltä. Sopinut niin hyvin, mitä jotkut FF:t, mutta jotkut tykkää. Niin. Kyllä jo 13. Se on vähän kyllä hyvinkin vahvasti jakkaa mielipiteitä, ja ne ymmärtää täysin ne molemmat puolet, koska on itsekin niihin huomiota kiinnittänyt. Mutta niin, ajettiin sinne paikkakunnalle X hakemaan itselle uutta Final Fantasy 8 ja PlayStation 1:lle markka-aikana. En muista paljonko se maksoi, kyseinen peli on edelleen tuolla hyllyssä ja siellä pysyy. Niin sitten tota, niin huomasi, että ai että, mulla puuttuu vielä, minä tiedän, sanotaan esimerkiksi vaikka, että 20 markkaa. Tai voi että, en mä saakaan sitä, voi ei. Niin sitten ihanasti minun isovelini Juha sanoi, että no eläpä mitään, että kevästää automaatilla, että kyllä se saa, ja että mä voin sen verran nyt lainata, että voit sitten sen 20 estä, mikä summa ikinä onkaan. Tehdä sitten jotakin nyt, kun tuo peli kaatui, niin voi kertoa loppuun asti. God fucking damn, se ei halua, että minä otan selvästi tuon kolikon sieltä. Kolikon? Vaikka. Starcapin. Sitten hän lainasi loput rahat, että sai sen Final Fantasy 8 itselle kotiin, kun pääsi illalla. Sitä pelasi pitkään. Sitä pelasi tosi pitkään. Tykästi hyvin äkkiä. Kyllä, New Vegas ja Crashit, niinpä. Sitä on vaikea pistää paremmaksi. Joo, sitä sitten kyllä hyvinkin aktiivisesti tykkäsi tykitellä. Pitkään ja hartaasti monta monituista viikkoa ja kuukautta. Ja myöskin kyseinen isoveli on myöskin sillä sitten mahtavasti huomannut, että kun meikäläinen tykkää hyvin paljon noita FF-pelejä tykitellä, niin sitten yhdesti hän synttärilahajaksi oli tota niin, ostanut pleikkari kolmoselle. Tämän mä muistaakseni taian kertoa myöskin tuossa Final Fantasy 13 pelailussa siinä heti alussa. Tämä isoveli oli ostanut sen meikäläiselle Final Fantasy 13 pleikkari kolmoselle lahajana, kun niin paljon sitä tykkää pelata. Ja ai että, kyllähän se oli hieno hetki, kun senkin pääsi korkkaamaan ja tutustumaan. Edelleen yhtä hyvä. Käymään pakkeen se kirja tässä samalla. Ja sitten lähdetään huitsi vittuun täältä. Eikö oliko sitä? Joo, kyllä. Nyt äkkiä pois. Nyt et kaadu. Minä haluan hakea kolmatta kertaa. Äkkiä F5. Final Fantasy 12 tykästyi FF-peleihin. Olin varmaan joku 12. Kaikki numerot ei tarkoitettu heti FF-pelejä. 11. Ah, se! Joo, mikä lisääri. Eiku olin sen ikäinen. Ha! Eiku sinä vuonna tapahtui. Joo, se Final Fantasy tuli sille. 00 syntynyt haittaa, jos peli on vanhempi. Se on erittäin hyvä tota, niin, periaate, millä lähtee ehtimään sitten semmoisia mielekkäitä pelejä, mitä tykitellä. Esimerkiksi itse huomasin, että kun tähän New Vegasiin siirtyy ja toinen vanhempi tota, niin, PC-peli, mitä tykitellyt, niin on justiinsa toi nyt Oblivioni Elder Scrollista. Vaatii hetken aikaa, että silmä tottuu. Sen kyllä voin sanoa ihan rehellisesti. Seis! Niin ajattelin, että on tuonne päin menossa. Seis! Lain nimessä. Ei mitään, että se on kyllä. Niin, niissä menee tietysti, mitä huomasi, niin hetken aikaa kyllä silmällä tottua. Se on ihan selvä asia, mutta kyllä ne on myöskin hauskoja ja viihdyttäviä sitten, kun siihen tota, niin, orientoituu. Siellä en ole käynyt.
Okei, se on niinku jossakin tuossa matkan varrella. Jännä, että mä en oo siellä käynyt, kun kuitenkin tässä on pyörinyt tässä ympäristössä. Siellä majassa kyllä, joo, se oli ihan selvää pässilihaa siitä lähti, että nyt tuli runtua ja lähti henki huijarilta. Helekkarin koominen. Joo, tää on kyllä Bethesdan teema aina ollut. Lisätä semmoista sanatonta tarinan kerrontaa pelkästään visuaalisesti, että herättää semmoista... Rupeaa niinku miettimään, mitä ehkä kävi, että päädyttiin tähän tilanteeseen, missä ollaan. Niinku juurikin se, että siellä oli nämä pari tyyppiä, oliko siellä yksi tyyppi peräti vaan ruumiina, jolla oli ne 5 korttia ja kaikki niistä oli ässiä. Tästä muistui Don Rosan yksi tarina kans Rope Ankan elämä ja teot -sarjasta. Okei, mikä sieltä muistui mieleen. Erittäin klassikko kyllä, voi et. Jesseltä löytyy. Halo? Oh, really? Pii! Pii! Löytyy älyttömän iso, suurin piirtein omaa kirjasto kaikkia mahdollista, muun muassa Roope Ankkaan liittyen. Sieltä on ollut välillä kyllä hauska kahtella niitä vanahoja lehtisiä ja akuankkoja. Löytyy myöskin niitä keltaisia kansioita. Jumalaton määrä. Aivan tajuttomasti. Niin niitä on ollut välillä hauska selailla. Hetkeen nyt ei ole ollut mahdollista käydä kylässä, koska tilanteet. Mutta kuitenkin. Höyrylaivalla töissä ja se pelasi sen sikamiehen kanssa pokeria. Kuulostaa etäisesti kyllä ihan tutulle. Hetkinen, oliko tää justiinsa Jaakoppilan lähellä se ympäristö, missä saattoi tulla se Jaogui? On semmoset vibaat ja muistikuvat, onko mä missä asti? Se pitäisi olla ihan tässä lähettyvillä nyt. Onko jopa täällä? Mitä näillä jutuilla tekee, mitä etsit? Kolmasessa se yksi nainen halusi niitä sinisiä nuakolia. Onko samanlainen tehtävä kuin se? Aivan! Eipä tullut vielä mainittuakaan, minkä ihmeen takia mä mehtästän näitä erilaisia korkkeja. Onko se tää? Kyllä. Eli pelissä on yksi semmonen huhu kiertänyt vuositolkulla erilaisten bandiittien ynnä muitten keskuudessa. Legend of the Blue Star, sen niminen questline. Ja legendan mukaan vanhan maailman robotti Festus, joka työskentelee ja omistaa tuon Sunset Sarsparilla tehtaan, niin sanoo, että jos sä tuot hänelle 50 sinistä starcappia, niin sinä voitat tämän legendaarisen hienon palkinnon. Kukaan ei tiedä, mikä se on, mutta kaikki sen haluaa. Ja jotkut suurin piirtein niin kuin on murhannut omia läheisiään ihan sen takia, kun on huomannut, että hei, sillä on yksi tuommoinen sininen starcappi. Hyvinkin synkkä tarinallisesti, mitä kaikkea porukka on niiden tähtien takia tehnyt. Ja se oma karismaattisuus sitten, että miten tämä kyseinen tarinanpätkä sitten lopulta päättyy, niin toivon mukaan tässä tänään selviää, koska se on omalaatuinen. Oi siellä sekin malta. Tule tänne. Omalaatuinen kyllä tarinanpätkä, että miten se sitten lopulta päättyy. Ja se on nimenomaan se Festus on sieltä vanhasta maailmasta. Ennen kuin ydinsota alkoi ja porukkaa meni muun muassa vauhteihin maan alle ynnä muualle yrittää selviytyä. Silver Peak Mine. Nyp. Ei liikka. Sidetrackki. Älä vähättele, mulla on parempi käsi. Täyskäden.
Ässä syyt on masina hihassa sillä lailla. God damn it. Ja joo, se on kyllä se Festus on koomisen näköiseksi tehty. Kyllä voi herranjestas. Ja ensimmäisenä saattaa ajatella sitten, että miten questline päättyy. No, tämähän nyt oli ihan hiton typerästi toteutettu, mutta se myöskin on erittäin sopiva siihen nähden, minkälaista on nykypäivänäkin vielä. Että hei, kerää tarpeeksi, sinä voit voittaa jotain. Kerää tarpeeksi jotakin tiettyjä leimoja, niin saat siitä hyvästä jonkun palkinnon itselle. 50 starcappia, mikä se palkinto tulee olemaan? Aika näyttää. Kyllä joo. Mitä sä Boon teet? En tiedä. Boon on erikoinen. Sitten. Tätä ihan ekana äkkiä save, ettei mene vaan uhituksen varpaan väliksi. Boon verryttelee kyllä jo. Brewer's Beer Bootlegging. Se on ainakin yksi, missä en ole myös käynyt. Pistetäänpä mielen päälle. Korvan taakse. Nice. Tortu Hangar. Oliko se täällä? Joo. Mess Hall Hangar. En mä täällä sen suuremmin kyllä ole pyörin. Okei, bomma. Mess Hall. Misähän teillä täällä on? Äpöstämä. Easternmost table with the other caps and the bottle. Easternmost. Tämä vie ulos, okei. South Brill headquartersista länteen on sitten bootlegging. Joo, okei. Selvä. Se on aika lähellä itse asiassa, jos täältä löydettäisi kaksi. Hyvällä tuurilla sitten vielä sieltä lisää, niin aika lähellä ollaan kyllä sitten saada päätökseen nämä käpsien mehtästämiset. Oh heli! Nyt minua haittaisi, että täällä on mahdollisuus saada sunset. Voi ei karma, ei! Hyvinkin todennäköisesti täällä. Ja please, toivottavasti mä en oo käynyt. Oletteko syömässä? Mitä helvetti? Kaikki spawnannut tänne ja niitten äiti. Varokaa boomers. Okei, boomer. No täällä on, herran jumala. Täällä oli porukka. Leipää kyllä, leipää. Okei, onko nyt? No nyt on ainakin näitä. Saako näistä ostaa? Ei saa. Se on kiellettyä käyttää omia käpsejä tommosia. Oh hell yes! Star cap. Ja toinen. Eiks ookki? Oi ihana. Se on niin lähellä. I can feel it. I can taste it. 4-9. 1. Yksi. Come on. Lucky. Come on. Vittu. Okei, vielä on mahdollisuus. Vielä on Sarsperilla jäljellä. Kuka kattoo? Älä kato. Minä haluan sen viimeisen tästä. Minä oon ihan nyt sen päättänyt. Minä haluan sen viimeisen tästä. Come on! Siellä lepää. 50 starcappia. Hell yeah. Miten se käyttää Sarsperilla? Niin? Kaikkihan valluu vaan siellä muttereita ja muita pitkin, mutta... Kataanko se kaikki ne maa? Hirviä lätäkkö tuolla joku liukastuu kuitenkin. Murtaa perseensä siinä. Story of how I broke my ass. En tiiä. Mutta nyt ne on kaikki. Hell yeah!
äkkiä tota niin. Legend of the Star päätöksen. More or less, jos mä oikein muistan. Sinne vaan. Nyt päästään näkemään, että kuka ja mikä se on se helkkarin Festus. Ah, täältä, no niin. Sunset Sarsaparilla. Good to be back. Siinä se on. Otetaas tämmönen näin, että voi tota niin zoomata vaikka tällainen hienon tota niin kuvan sitten Festuksen kanssa tai joku muu vastaava tota niin thumbnailit. En tiedä, teinkö tuosta, mutta hyvä idea jos teen. Festus, moi! tämmönen robotti. Howdy, partner! If you're an old friend or old pals, say a command now. Otherwise, say, pleased to meet you, and we'll get acquainted. Or, if you have more important things to do than talk to old Festus, say goodbye. Okay. Deposit your sunset sash probably stars in the slot. Woohoo! You did it, partner! God dig the damn, boy! Yeah. I suppose you'll be wanting that prize now. Hell yes. Hold on to your hat, cause it's a doozy. Not many people have heard the true story behind Sunset Sarsaparilla. Well, it's a right honor. All right. And now, without further ado, your prize, the legend of The threat of legal action forces me to say that Nuka-Cola is a swell beverage, but sometimes people just wanted something different, you know? So one day a man, a saloon owner in a small town, decided to make a new type of soft drink and asked his patrons what flavor they'd like it to be. After getting no help from them, a stranger at the end of the bar suggested the man make a sarsaparilla-flavored drink. Nigga. The stranger said he would happily share his family's recipe for the drink. That's it. Come up with a new recipe. That the stranger would be allowed to sample the bottle whenever he liked to ensure the recipe was being followed to the letter. The man happily agreed, thinking the drink would make him rich. And the stranger promised to meet him by sundown the next day. The next morning, the sheriff stopped by and reported that the stranger's body was found on the side of the town road. He'd been killed by bandits. The man, cursing his luck, closed the saloon early that day, just as the sun began to set. But after he'd locked the doors, he turned around to find an unfamiliar bottle on the bar with a note beneath it. The note was sealed with blue wax in the shape of a star. Opening it, the man found a recipe. Sampling the bottle's contents and finding it singularly delicious, the man gave silent thanks to his mysterious benefactor. Wherever he was. Being an honorable man, the saloon owner paid for the stranger's funeral, thinking it was the least he could do to repay him. The saloon owner went on to become rich, selling drink, and to this day, some bottles of Sunset Sarsaparilla have a blue star under their caps. Some say the saloon owner ordered it done. God damn, Festus. Sanotko sinä? Sanotko sinä, Festus, että minä olen jumalauta tuhlannut 3 kuukautta
elämästäni ja mehtästänyt noita korkkeja, vetänyt Sunset Sarsparilla addiktioon asti 50 litraa per päivä, että minä saisin tietää sen, minkä minä löydän Googlesta. No ei sentään. Tikoskia. Ei oo. What the hell? What's the real price? The Sunset Sarsaparilla Company has received a number of complaints regarding the prize awarded for handing in Sunset Sarsaparilla's stars. Therefore, we have seen fit to provide another prize that we feel will placate the most discriminating customer. Well, I am. Okay. We're at the Sunset Sarsaparilla Company would once again like to thank you for your pay. Se oli vaan semmonen älytön infoflash. Motherfucker! Joo, älytön infofläjäys palakintona, että miten kyseiset sarsparillat ollaan saatu toteutettua. Mutta onneksi täältä löytyy sitten jostakin se toinenkin palakinto, mikä tästä saadaan, joka on huomattavasti parempi. Täällä oli tää tehas, jossa tätä paholaisen myrkkyä ollaan luotu. God fucking damn. Ei se varmaan täällä. Onko vanha kunnon? No ei ihan. Melkein oli vanha kunnon. Uff! Saatan. Niin. Pyöriks sä taas sillä kuvarulla? Hyvä. Kyllä. Jes, just näin. Alright, lähdetään vielä kertaalleen tutkin tämä ympäristö uudestaan nyt, kun suurin piirtein on idea, että mikä on suunta. Eli pääsinkö mä täältä? Ei. Täältä. Päästä sinne ensinnäkin sinne ylemmäs. Ja sitten täällä oli se joku. Seifi, minkä mä tuossa avasin, ja siinä on reikä siinä maassa, niin sieltä pudottautua. Eli tänne. Ja sitten täältä. Oh dear lord, täällä on hirveästi kaikkia mahdollista muutakin näköjään jätetty. What the fuck? Deputy Beagle. No mikä ettei. Löytyisikö vielä siihen teemaan kletjutkin. Täällä. Allen Marks. Sillä on ainakin Energy Cell ja Letter Armorinsa pitää, mutta siinä. Piu piu. Aivan loistava ase tuo nimittäin. Aivan loistava. Helekkarin hauska energia-ase. Ehkä yksi parhaimpia omasta mielestä. Koska nyt se näkyy jo se DPS. Damage 87, DPS 189, bonus critical chance. Tosi kova. Nopea kuin mikä. Helekkari hauska nimi. Jep, siinä se on. Tämän takia tämä kaikki. Sarsparilla ollaan ryypätty. Siinä oli tekeminen. Hello. Aivan hieno. Ei näykö on sen verran väärinpäin. Muuten menee teksti, mutta kysymys heitettiin, että lumrahkaa. Joo, ehdottomasti passaa. Ja tänään onnenpäivä. Se on viittaus Alfreddiin. Passaa oikein hyvin, koska siinä Alfredin siinä introsa on se tarttuva kappale lyrikoinen. On tänään onnen päivä. Eikö sehän ole outros? No kuitenkin. Joo, niin oli. Jep. Mitä vain sun vuoksesi teen? Voi vittu. Michael Jackson. Mistä täältä pääsee pois? Pääseekö täältä pois? Oi, että. Joo. Eiköhän täältä pääse täältä pomppimalla, joo. Niin, saatipahan ainakin tämä pi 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 p
tykkään erittäin paljon tästä Pew Pew-aseesta. Ja oikeastaan ensimmäinen semmoinen Fallout 4:ssa sitten, kun rupesin modailemaan asseita ja halusin tehdä semmoisen oman laser-asseni, ja siinä kun pystyy niitä asseita nimeämään, niin mä laittoin ensimmäiseksi sitten laser-asseille nimeksi Pew Pew. Sitten jälkeenpäin selvisi, että siinä pelissä on omaakin semmoinen, niin meinas vähän sekoittaa päätä, että hetkinen, kumpi on minun tekemä. Niin, tämä oli se meidän päätarketti. Voi että minä olen täällä hukas. Tai se mitään täältä, kun ulos päästään, niin kaikki on hyvin. Festusta voitaisiin vielä kerran tällä ampua, koska miksi ei? Come on, missä olet, Festus? Oh. Ram Capshaft, Blue Star under the fuck you. Never again. Tai tällä hahmolla ainakin. Joo, no siis parisen tuntia tuli jälleen kerran tykiteltyä. Tarkoituksena oli välillä ottaa ja vähän sen muutakin tietysti tehdä tuohon pariin tuntiin sisällyttää, mutta asseessa lukee had it coming. Hieno, pieni yksityiskohta. Ja sitten tukkimiehen viivoja. Mutta tosiaan, eipä siinä, keretään me. Siihen on ihan hyvä laittaa paussille itse asiassa tuohon Sunset Sasburilla lokon alle. Why not? Niin seuraavalla kerralla sitten ainakin ruvetaan lisää ehtimään erilaisia vaultteja. Niitä haluaa kyllä myöskin ottaa ja hoitaa seuraavaksi alta pois. Questeja itsessään vaulttien lisäksi. Ei kyllä hirveästi ole semmosia, mitä välttämättä haluaa ottaa ja tehdä. Että aika lailla ne omat parhaat kermat siitä otettu kakun päältä niin sanotusti jo hoidettu, mitä itse haluaa tykitellä. Mutta tykittelemisestä puheolle. Joo. Se ampuu muuten kertaheitolla melko monta. Sekin on erittäin hyvä puoli, miksi se on niin äkäinen. Äkäinen kuin mikään. Joo. Niin. Niin ensi kerralla sitten tykitellään lisää. Kahtotaan sitten, löydettäisikö noita vaultteja ja mitäs kaikkia muuta vielä tehtäisiin ennen kuin päätarina saatetaan päätökseen. Ja sitten ruvetaan jo funtsimaan, että mitäs DLCtä ruvettaisiin ensimmäisenä ehkä tekemään. Mutta se onkin sitten vasta seuraavalla kerralla Fallout New Vegas pelaamisen parissa päätettävissä. Eipä siinä sen kummempia, tänne laitetaan paussille ja tältä erää rumukittaja kuittaa. Kiitoksia oikein paljon seurastanne. Over and out.